ei mun mielestä oppilaita tarvi kannustaa. Kun miettii lapsia, jotka menee ekalle luokalle, ne on ihan täynnä intaa, ne haluaa oppia vaikka mitä. Tai katsoa ennen koulua pieniä lapsia, kun ne oppii, niin kyllä niin kuin jatkuvasti treenaa. Et ne huomaa, että hei mä pääsen portaita ylös, niin sitten ne saa niitä ylös alas. Vaan niinku treenaa sitä. Ja sanojen kanssa kanssa. Niin tota, Niillä sanoo kuuden sanan, mitä ne on kuullut, ja niin sitten ne toistaa sitä niin monta kertaa, niin kun se alkaa sujumaan. Eli kyllä, op oppilassa se, se on jo. Mä en, mä en niin kuin siihen puuttuisi. Mä nuoret on tosi, tosi innostuneita ja motivoituneita, jos ei niin viedä sitä heiltä pois.